klubi jälleen kesäkuussa. MP4 vieraan täällä Mikko Pettinen, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Tosi hauskaa, kun pääsit paikalle. Hauskaa tulla. Joo. Mitäs, ekaksi voisit ehkä kertoa tuosta teidän bändistä niin kuin, vähän siitä syntytarinaa, niin kuin, että kuinka tämmöinen bändi syntyi 2002 vuoden alussa. Itse asiassa siltä pohjalta, että Toni, meidän rumpaliportteeni Toni, oli varannut studioajan ja nyt mennään tekemään jotain demoa. Ja sitten siitä tuli sit idea, että lähdetään se demo sitten tuonne Getson Espanjan kilpailuun. Ja sitten hän täydytti sen paikalle ja mulla oli pari biisiä ja tehtiin yksi biisi lennosta ja nahoitettiin ja lähetettiin sinne ja päästiin sitten sinne kyseiseen kilpailuun, joka oli silloin tulevana kesänä. Ja sitten meillä oli ensimmäinen keikka oli sitten siellä kilpailussa. Ja sitten siellä oli semmoinen onnekas tilanne, että se pääesintyjä Michel Camilo Trio oli siellä niinku just silloin samana päivänä. Se on semmoinen se kilpailu Getsossa, että siellä on aina se on 5 finalistibändiä. Se on 5 päivän festari ja siinä on aina niinku se yksi bändi. Yksi kisabändeistä on niinku tavallaan lämpärinä sitten on pääesintyjä perässä. Sille, on niinku siinä, ne ei ole siinä niin kilpailu luontainen, että se on yleisö aina ja sitten se on siellä jossain se raati. En tiedä missä, mutta siellä yleisön seassa. Ne oli arvottu sen järjestössä meillä se vika. Vikaveto ja se oli just tosiaan siellä Michel Camilo Trio kanssa. Sen teki se oli niin älyttömästi varmaan 2000-3000 ihmistä kuuntelee. Sitten se voitettiin se kilpailu yleisö äänestys sekä toi tuomaristo show. Varmaan aika imartelevaa. Oli se hieno aloitus. Aloittelevalle bändille. Niin, totta. Ja sitten se tuli livelevy tai sitten paino siellä Hilarki Records Espanjalla. Se on joo, itse asiassa nyt on tarkoitus tehdä niin, että meillä on tuossa loka-marraskuun vaihteessa tämmöinen Jatsbryggan kiertue, 10 keikan kiertue. Se on toista kertaa Suomessa järjestetään, että siinä on niinku ruotsalainen bändi ja suomalainen bändi. Se on MP4 ja sitten on Jonas Kulhammar Quartet Ruotsista ja 5 keikkaa Suomessa ja 5 Ruotsissa. Me nauhoitetaan sitä, se rundin kaikki keikat ja katsotaan mitä tarttuu ja sitten mennään niinku sen jälkeen studioon. Että se on nyt vähän vielä auki, että ehkä siinä tulee jonkinlainen yhdistelmä studio ja livelevy, ehkä muutama livebiisi. Sitten toi Axel Smith tulee sinne rundillekin parille keikalle. Se asuu Tukholmassa, niin tulee tuonne Tukholman Fushingin ainakin vetämään sitten. Rapper. On the lights, maybe I can pick up on my bed, right? So we gonna see how long this lasts. Maybe about 20 seconds ago? We never know, you know? Alright, we gonna try it out, we gonna try it out. First of all, give the group a hand. We gonna give the group a hand. Let's go now, let's bring it up. Down here to She Settle 2003, rapping MC. Never crossing back, cause the jam bar is always with me. Sucks from my foe, I run my soul. I wanna kick down some of the wall with 1, 2, 3, and 4. Four jazz singers and whole hoppers. So you gotta beat up the horn and the beat of a horn. Beat of a pop from the beat of a horn. Beat of a trunk, got the heat of the funk. I got the heat of the funk. I got the rhymes below, rhymes below, the rhymes below, the rhymes below, the rhymes below, the rhymes below. Saanut alkunsa, meillä oli semmoinen bändi Paul Tenetonin kanssa kuin Second Impression, on ollut muutama keikka. Siinä oli Emma Salokoskilla oli jollain keikalla ja sitten oli Ella Lahtinen semmoinen laulaja.
Ja sitten oli Tommy Lindgren oli räppäämässä. Sitten meille tuli Lappeenranta yksi keikka, tai kaksi keikkaa, taiteiden yö, tämmöisen tapahtuman linnoituksen yö. Tommy Lindgren ei päässyt, ja sitten sen bändin basisti Lauri Hämäläinen, mikä soittaa nykyään Kemopetrolissa, niin se ehdotti, että hänellä on tämmöinen kaveri tuolta Vaskivuoren koulusta, että se on hyvä räppäämään, ja sitten sitä kautta otettiin se messi, ja se kuulosti hyvältä, ja mietittiin, että täytyy jotain hommaa jatkaa jossain vaiheessa. Nythän X osoittaa niin kuin joka paikassa on Q-Continuumissa, ja se on vaikka missä, mutta me oltiin ensimmäiset, jotka niinku... Onnekas sattumaan. Löysi, niin totta. Niin 2000-luvun kyllä jatsi on silleen, että siis että ei ole semmoisia niin ihan 8 tahdin looppeja, mitä soitetaan ja siihen räpäytetään päällä, vaan niin biisejä, missä on ehkä joku osa, missä sitten niin räppi tuo niin oman niin lisävärin. Tämä värihomma on niin tämä keskeinen tätä bändin niin ilmaisua, että kun on efektitrumpettia ja efektirodesia ja välillä laulua ja tämmöistä, niin kuin, että se ei ole pelkästään pianorummut, basso, trumpetti. Se tuo vielä yhden oman luottavuuden siihen.